Moikka ja tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Mä olen Helmi, mutta ennen kuin mennään itse asiaan, niin mulla on teillä aika jännää kerrottavaa. Eli tosi moni on meiltä kysynyt, että miten pääsee mukaan Kauneustupen verkostoon. No, nyt siihen on vastaus. Tuosta description boxista, kun avaatte sen, sieltä löytyy paljon tietoa tähän videoon liittyen, mutta sieltä löytyy ylipäätään semmonen hakemuslinkki, eli klikkaat siitä ja täytät hakemuksen ja lähetät sen. Eli jos sua yhtään kiinnostaa päästä meidän porukkaan mukaan, niin käy ihmisen täyttämässä se hakemus ja me vastaillaan sitten sulle vähän myöhemmin. Mut joo, mennään videoon. Eli tää video on ihan erilainen, mitä yleensä Kauneustupen kanavalla nähdään, koska tänään mä kerron teille kaiken, ainakin melkein, mitä Kauneustupen tytöt tekee Tupekonissa. Eli tältä videolta sä löydät käytännössä kaiken tarvittavan tiedon siitä, mitä me tehdään ja millaista ohjelmaa meillä on Tupekonissa sekä missä sä voit meidät pongata. Aloitetaan siitä kaikkein olennaisimmasta, eli keitä meitä on mukana Tupekonissa. Meitä on 14 tyttöä Tupekonin aikana mukana, 12 perjantaina ja kaikki 14 sitten lauantaina. Mä listaan nämä kaikki tubettajat vielä tonne alas description boxiin, mutta koittakaa pysyä mukana. Elikkä perjantaina meitä on mukana 12, jotka on Meikki Baby, Maano Meikkaa, Nessa Beauty, Johanna Maria, Jenni Janas, Aino, Kauneuskurusi, Emilia Nummeliin ja Annika Amandas ja Anne Suvisuo, Iamu sekä myös minä. Lauantaina jatketaan tällä samalla kokoonpanolla, mutta mukaan hyppää pari muuta tyttöä. Elikkä Miss Annie ja Nella Törnroos tulee lauantaiksi myöskin Tupekoniin. Elikkä lauantaina meitä on siis kaikki siellä Tupekonissa, mutta tulkaa ihmisessä myöskin perjantaina, koska silloin jo sattuu ja tapahtuu vaikka ja mitä. Okei. Tää toivottavasti toimii silleen niin kuin mä tän toivoisin toimivan. Elikkä täältä Tupekonin sivuilta, kun löytyy täältä yläpalkista näitä kaiken maailman tekstejä, niin tuota klikkaat kartat ja pääset tämmöiselle karttasivulle. Ja tässä kohtaa tää kolmannen kerroksen kartta on meille se kaikkein tärkein. Elikkä meidän piste on nimeltään Kauneustube Lounge, joka on numerolla 8 merkattu tänne karttaan, niin se löytyy täältä, eli C-rappua vastapäätä. Tää on tämmöisellä Demi Gallery-alueella, josta löytyy esimerkiksi Demin omaa Meet & Greet-pistettä. Toi Nyxin Meet & Greet on hyvin läheltä meidän omaa paikkaamme, jossa on meidän osan Meet & Greettejä myöskin. Täältä löytyy myöskin muun muassa Lumene ja sitten myöskin Demin omaa toimintaa. Tässä vieressä on heti tää Xboxin pelialue, mutta se on vielä vähän epäselvää, että pääseekö sieltä läpi. Mutta se rappua vastapäätä ja tuolla on myöskin toiset rappuset. Jos haluaa areenaan verrata tätä, niin päälava on ikään kuin täällä ja me ollaan sitten vastakkaisella puolella kerrosta ylempänä. Viime vuonnahan me oltiin siis Lumenen kanssa täällä näin, eli nyt me ollaan ikään kuin vastapäätä siellä niin. Eli kaikki meidän omat ohjelmat pääasiassa tapahtuu tuolla Kauneustupen launchissa. Ja jos sä haluat meitä tavata, niin suurin todennäköisyys meidän törmäämiseen on nimenomaan siellä. Mitä Kauneustupen launchissa sitten oikeastaan tapahtuu? Molempina päivinä siellä on arvottavana Nyxin tuotepaketit. Sekä siellä tehdään myöskin Nyxin makeovereita. Eli myöhemmin, luultavasti Kauneustupen Instagramiin, tulee jotain tietoa tästä kilpailusta, jossa sä voit siis voittaa makeoverin Nyxin tuotteella tehtävänä, niin siellä on sitten muutama kauneustubettaja teitä meikkailemassa. Näinä molempina päivinä me tehdään myöskin pikafreesauksia meikeille, eli esimerkiksi huulimeikkejä, nopeita silmämeikkejä, varustuksia, korostuksia, tämän tyyppisiä, ja meitä on useita jälleen kerran tekemässä niitä. Aloitetaan launchin perjantain ohjelmasta. Elikkä perjantaina Tupekonissa järjestetään tämmönen jättimiitti, jossa on siis tosi paljon miittejä ympäri Hartwall-areenaa. Ja myöskin launchissa tapahtuu silloin. Elikkä siellä on miitettävänä ainakin Annika Amandas, Meikki Baby, Kauneuskurusi ja Johanna Maria ja varmasti myös muitakin. Ihan ensimmäinen juttu, mitä tuolla Kauneustupen launchissa tapahtuu silloin perjantaina on 15.30-16.00 meikkiaiheinen Q&A. Eli siellä on muutama kauneustubettaja vastailemassa livenä teidän kysymyksiinne,
antamassa niihin toivottavasti tyydyttäviä vastauksia. Tällä hetkellä tähän Q&A-sessioon on tulossa mukaan Iamu, Maanomeikkaa, Nessa Beauty, Jenni Janas sekä Johanna Maria, mutta näitä voi aina muuttua. Ja tämän Meikki Q&A:n juontaa Annika Amandas. Seuraavan kerran meidän pisteellä tapahtuu 6:00, eli 18-18.30 on pieni contour-opetustuokio. Eli contour on ollut aika pinnalla ja jonkun aikaa, ja siellä on muutama kauneustubettaja vähän kertomassa perusteita ja toivottavasti näyttämässä myöskin demoja, miten oikein contourataan. Ja viimeiset ohjelmanumerot 18.30-19.00 on tämän yksi makeover, eli siellä sitten yksi tai useampi onnekas saa sen koko makeoverin. Ja heti sen jälkeen on myöskin luvassa Nyxin tuotepaketin arvonta. Ja näitä pikameikkifreesauksia tehdään siellä meidän kauneustuven lonssissa 5-8 suurin piirtein. Elikkä voi tulla jonottelemaan omaa pikameikkiään sinne. Perjantaina pääasiassa kaikki tapahtuu lonssissa meidän osalta, mutta myöskin Splain pisteellä on 17-18.00 mun Maanomeikkaan sekä Iamun Meet and Greet. Siinä on mukana myöskin semmoiset kanavat kuin Mandy Olivia ja Sartsu. Niin tuu silloin meidän Meet and Greettiin 5-6 Splain-pisteelle sinne areenatasolle. Siirrytään sitten lauantaihin. Eli lauantainahan meidän pisteellä tapahtuu 14:00 alkaen, jolloin me aletaan tekemään jälleen kerran näitä pikameikki-freesauksia ja me tehdään niitä aina 17:00 saakka. Eli silloin kanssa saa tulla ottamaan meikkiä. Voi olla, että me ollaan siellä vielä pidempäänkin, mutta tulkaa siihen aikaan. Jos sua kiinnostaa yhtään kynsijutut, niin 15:00-15:30 meidän lounsissa kauneuskursi, joka on tämä meidän kynsinero, kertoilee vähän vinkkejä semmoisiin kestäviin ja hyvännäköisiin lakkauksiin. Eli olkaa silloin myöskin paikalla. Nella Törnroos on siellä meidän pisteellä 15:30-17:30 tekemässä pikakampauksia, lettejä, kaikenlaisia. Eli jos hiusjutut kiinnostaa, niin tulkaa ihmeessä Nellan puheelle. 16:00 meillä starttaa 2 erilaista paneelia 2 eri paikassa. Eli ikävä kyllä meillä menee nyt nämä 2 paneelia päällekkäin. Mutta lounsissa on tämmöinen meikki- ja työpaneeli. Eli haastellaan, jutellaan henkilöiden kanssa, jotka myöskin työskentelee sen meikkaamisen parissa. Tällä hetkellä tässä paneelissa on mukana Miss Annie, Maanomeikkaa sekä Jenni Janas. Samaan aikaan paneelilavalla, eli paneelilava on sitten siellä ykköskerroksessa semmoinen erillinen huone. Jos olit mukana ihan ekassa tupakonissa, niin muistat, että meillä oli siellä myöskin parikin paneelia silloin. Ja meillä on siellä nyt siis kauneustubetteen oma paneeli, jossa on mukana Anni Suvisuo, Johanna Maria, kauneuskursi sekä minä. Mutta me siis jutellaan kaikenlaisista kauneusjutuista myöskin siellä, eli tulkaa ihmeessä myöskin sinne paikalle. Eli tämä meikki- ja työpaneeli kestää 16-16.30 ja sitten se meidän kauneustubettajan paneeli kestää 16-16.45. Näissä on ikävä kyllä käynyt tämmönen päällekkäisyys. 16.45-17.00 myöskin arvotaan jälleen kerran toinen Nyxin tuotepaketti siellä lounsissa. Siinä ehditään hetki hengähtää, kunnes sitten 17-17.30 on luvassa toinen paneeli, eli puhutaan kiusaamisesta, siitä miten se on vaikuttanut elämään, miten se on voitettu. Ja meitä on myöskin liuta kauneustubettaja juttelemassa siitäkin. Meitä on siellä Meikki Baby, Annika Amandas, Maanomeikkaa, kauneuskursi, Nessa Beauty sekä minä. Tämän paneelin jälkeen on luvassa jälleen kerran toinen Nyxin makeover, eli tähänkin sitten arvotaan nämä voittajat, jotka sen makeoverin saa. 18-18.30 on luvassa toinen meikki Q&A. Eli siellä vastaamassa teidän kysymyksiin on Nella Törnroos, Meikki Baby, kauneuskursi sekä Miss Annie. Ja 19-19.10 on sitten vielä viimeisen Nyxin tuotepaketin arvonta, eli olkaa silloinkin vielä huudella. Meillä on myöskin siellä Nyxin Meet and Greet-pisteellä muutama Meet and Greet. Elikkä Nella Törnroos on tavattavissa 14-14.40 sekä sitten minä ja Annika Amandes ollaan siellä 18-18.40. Eli tulkaa ihmiset moikkaamaan myös sinne. Eli tätä kauneustupe tekee Tupeconissa tänä vuonna. Eli tulkaa ihmeessä kauneustupen launchiin moikkaamaan meitä, juttelemaan meidän kanssa, otattamaan pikameikkejä, kyselemään kysymyksiä, osallistumaan paneeleihin, ihan mitä tahansa, tulkaa sinne ehdottomasti. Ja kuten varmaan ymmärrätte, niin kaikki saattaa
aina muuttua, mutta nämä on nyt ne alustavat, eli millä me lähdetään sitten liikenteeseen. Ja mä listailen näitä vielä tuonne alas vähän tarkemmin. Mutta hei, tässä oli tämänkertainen video. Pistäkää ihmisen peukut ylös, jos tykkäsitte videosta. Ja tilatkaa ihmisen myöskin meidän kanavamme, jotta sä pystyt seuraamaan montaa eri kanavista samaan aikaan. Mun omat linkit löytyy myöskin tuolta alhaalta, jos mun jutut alkoi kiinnostamaan. Tänään ei muuta. Moi moi!